No joo, täällä ollaan jännä äärellä. Noppa Racingin Jonna lähti tämmöiseen hulutukseen mukaan. Niin. Aika härskin näköinen peli on tällä kertaa. Vähän muutakin kuin jokkista. Ai. Mikä meininki? Erittäin hyvää. Hyvä meininki. Tää Jonnaa jännittää vähän. Joo, ei nyt vielä. On melkoinen fillari. Joo. No, kertokaahan nyt tästä teidän päähänpistoksestä. Tai Timo, uimapyörän Timosta. Mikä juttu? Tää on tämmönen vanha vuodelta 32 oleva NSU saksalainen moottoripyörä. Alkuperäisestä on runko suurin piirtein jäljellä ja moottori tosiaan viritetty, siihen on laitettu kisakanto ja kisakaasari ja nokat on kiukkuset ja pakoputkistosta lähtee ääntä enempi kuin tarpeeksi. Tarkoitus on tällä ajaa, että Jonnan kanssa tulla 21. päivä syyskuuta Kaannaassa. Siellä teidän Kardanin kun naapurissa Speedway-radalla. Kaannan kahinat on nyt 30. kerta, eli se juhlakilpailu. Ja sitä varten ajateltiin, minä olen tällä pyörällä ajanut siis soolona, mutta nyt laitettiin tää sivuvanu tähän kyytiin. Ja Jonna ei tarvinnut paljon houkutella, kun se innostui tähän hommaan mukaan. Kyllä. No, se on kyllä niin hurja saatana, että se innostuu kaikista. On kyllä melkoinen. Niin sä oot täällä ajanut niinku ihan ilman sivuvaunua aikaisemmin. Tää pyörä on rakennettu ajokuntoon vuonna 1994 tai 1995. Ja silloin ajettiin vanhojen moottoripyörien jäärata-ajoja tällä. Minä ajoin tällä pari vuotta ensin soolona ja sitten kaverin kanssa intoiluttiin laittamaan tää sivuvaunun tähän paikalle. Sitten vaihdettiin talli. Täällähän lukee Penttilän pojat Racing. Nimi tulee siitä, kun meillä oli moottoripyörätalli tuolla Penttilän kaupungin osassa Joensuussa. Ja tällä ajettiin joku 5-6 vuotta jäärattaa. Kerran ajettiin täysin ympärittää, runko meni poikki jo. Sitten tuossa 2000-luvun alussa, kun valitettavasti tämä omakotitalon ostaminen vaikkatti tätä harrastusta, niin tämä pyörä jää vähän parkkiin. Mutta nyt tällä on sanottaa viimeiset 5-6 vuotta, niin pakko oli kaivaa. Ja katsotaan, miten tässä tulee käymään. Kyllä. Varmasti tulee hyvä reissu. No niin, tässä otetaan nyt starttaus tälle vehkeelle, niin kuunnellaan minkälaiset jytkeet tulee. Aikamoinen tapa. No joo, se on ensimmäiset pedot nyt tällä vehkeellä, niin eikö vaan? Aika härski laittu. Hei! Ja kartturi tippu kyydistä. Jee, se on ensimmäinen testi päräytetty, niin mikä fiilis? Joo, oli vähän shokki ja pientä hakemista oman tasapainon kanssa. Lensin jo kyydistä yhden kerran tuossa, että... Jonnalle kävi vähän aloittelija, mutta minä en arvannut sinun neuvoa tarpeeksi paljon tuossa äsken, mutta se oli ihan... Se sivuvaunu kääntyy aika nopeasti vasemmalle, kun tonne minne kiihytettiin ja polkasin jarru, niin se vetäisi vasempaan, niin siitä ei kerinyt varattua. Huomasin vaan, että sen eläkkeen pyöritti tuossa nurmikolla. Joo, et ihan eka kerta oli tällaisen, että en ole hirveästi perehtynyt
aihealueeseen muutenkaan, että hän ensikosketuslaji ja No niin. alkoi mahtavasti. Niin, Joo, mutta- hei, tästä puuttuu nyt se kommentti, että noin 1 miljoonan takiasta on otettu hiuksista pois. Joo, Niin. se oli hiuksissa ja selässä ja kaikkialla. Kyllä. No siitä on hyvä nyt lähteä, kun on ensimmäinen muki veitty, niin toista Joo. kohti. Uusia mukkia kohti. Eikö nyt tietää olla varovainen sitten Kyllä. tuolla, tai pitää kiinni. Ja Niin. pitää se painopiste Ja siellä. Kaana on helpompi rata, kun sillä on isolla säteellä olevat mutkat, niin siellä on tilaa joka puolella. tommonen pieni nurkka, missä... No, Kyllä. Kyllä. Ja se on kun pyörä Hyvin se meni. niin. Ja kun pyörä tekee tosi pienen, niin se ulkoputkahan tekee ihan helvetin. Se on vähän niin kuin karussellissa, että se ulkolaita kiertää ihan helvetin paljon kovempaa. Penskanakin tiputtu karusellille. Niin, Sama meininki. niinpä. No ei siinä mitään. Hyvä se on lähteä päästelle. Mikä päivä se nyt oli? Ja se tuli jostain... 21.9. ja semmonen nettiosoite kuin Moro on tamperelainen aamulehden tämmönen sisarlehti, niin tämä Moro lähettää sieltä Kaannaan kahinoista live-lähetyksen, maksaa ehkä jonkun verran se katseluoikeus. Viime vuonna taisi olla tyyli 5 € tai jotain muuta, mutta tsekatkaa Moro TV ja sieltä 21.9. kello 12 alkaa ajoita. Joo, ja livenä tulee koko lähetys. Kyllä. Ei mitään. Kiitos. Sinne vaan kaikki kahta. Juu.